Digitaalinen kopio maalauksesta Pyhän Aleksanteri Nevskin pyhänjäännöstön siirto Pietariin. Vuonna 1724 allekirjoitettiin Ruotsin ja Venäjän välinen liittosopimus, joka sisälsi sitoumuksen keskinäiseen sotilaalliseen apuun, jos joku muu valtio kuin Turkki aloittaa hyökkäyksen. 7. toukokuuta vietettiin Katariina ensimmäisen kruunajaisia. Pietari antoi asetuksen Tiedeakatemian ja akateemisen lukion perustamisesta Pietariin. Amiraliteetin telakalla rakennettiin ensimmäinen sukellusvene talonpoika Jefim Nikonovin piirustusten mukaan. Pietari Suuri ei alun perin mieltänyt kaupunkia vain Pyhän Pietarin kaupungiksi, vaan myöskin Pyhän Aleksanteri Nevskin kaupungiksi, joka oli voittanut siellä Ruotsin armeijan. Kaupungin henkiseksi keskukseksi muodostui Aleksanteri Nevskin luostari, jonne siirrettiin hänen pyhäinjäännöksensä, joita oli säilytetty vuodesta 1697 lähtien hopeisessa haudassa Vladimirissa, Rasvetsvenskin luostarissa. 30. elokuuta Pietari. Pietari Suuri on 52-vuotias. Pyhän Aleksanteri Nevskin pyhäinjäännökset otettiin vastaan juhlallisesti. Keisari saapui seurueineen kaleerilla Isorajoen suulle. Hän asetti pyhäinjäännökset kaleeriinsa ja käski antamaan airot soutajille, itse ohjaten alusta. Pietarista saapui uusia kaleereja, joissa matkustajina oli aatelisia. Niiden kärjessä oli Pietari Suuren vene, josta ammuttiin tervehdyslaukauksia pienillä kuparitykeillä. Kulkue pysähtyi tapahtumaa varten rakennetulle laiturille. Siellä pyhäinjäännökset otettiin pois kaleerista ja seurueen korkea-arvoisimmat henkilöt veivät ne luostariin. Pyhäinjäännösten siirtoa päätettiin juhlia vuosittain 30. elokuuta. Tässä digitaalinen kopio maalauksesta Pyhän Aleksanteri Nevskin pyhäinjäännösten siirto Pietariin, jonka Mihail Bocharov maalasi Pietari Suuren 200-vuotisjuhlan kunniaksi vuonna 1872. Alkuperäinen taulu on venäläisessä museossa.